Eli autossa löytyy murtovälinesetti, ovien avauksiin lyöntirautaa löytyy ja haittalevyjen kääntöä varten oma rauta. Löytyy valaisimia, uuden tyyppisiä LED-tekniikalla olevia valaisimia sekä niin sanottu pallovalaisin Power Moon, joka tuolla autossa menee tämän auton läpi kokonaan. Valoteho 220 000 lumenee. Autosta löytyy myös erityyppisiä laukkuja eri keikkojen mukaan. Oven avaksi oma laukku, myrskyjä varten oma laukku, erikoistehtäviä varten oma laukku. Eli endoskooppi, voidaan katsoa tuota kameralla postiluukusta, onko savua, tremeli, voidaan tuota pieniä metallikatkaisuja tehdä. Sormusleikkuri on keikko, jossa on käyty avustaa sormuksien leikkaamisessa sairaaloissa. Sekä nostokahvat lasiin varten tai ATK-levyjä varten. Painamatyökalut, maakiilakone sekä seinää varten piikkauskone. Autossa löytyy oma kompressori ilmaa varten. Potilaan lämmittämistä varten talvisaikaa löytyy lämmitin. Työvaloja löytyy paljon täältä. Tyynyjä, erilaisia matalapainetyynyjä löytyy. Pumppauskalustoa. Lämmin vesipumppu, jos meillä on kaukolämpövuote esim. Kylmä vesipumppu, letkukalustoa, läpilyöntiputket löytyy ajoneuvosta. Tieliikennepelastamista varten löytyy sitten oma kalusto täältä. Pari käyttöyksikköä, levitin, leikkuri, erilaisia tankolevittimiä, eri pituisia, pitkää, lyhyttä. Sekä tukitankojärjestelmä, jolla esim. Linja-auto saadaan tuettua kylällä oleva linja-auto. Autossa löytyy oma generaattori, erityyppisiä tunkkeja. Löytyy raitiovaunutunkit, putkenpuristaja vesivuotoja varten. 7 kiloa painava junatunkki, eli 50 tonnia nostaa. Tukipaloja löytyy paljon, jos joutuu petaamaan. Metroa varten maadottimet, metroa varten tunkit. Painamapulloja, varapulloja löytyy sekä sairaankuljetusvälineet löytyy. Eli samat laitteet, mitkä myös ambulanssista löytyy. Laukut. Tieliikennelaukku, pelastuslaukku, on opasmaski, potilaita varten maski, voidaan savun läpi tuoda potilaat tarvittaessa. Hidastusmatto tieliikennekeikoille, saadaan liikennettä vähän hidastettua. Moottorisahat eli raivauskalusto löytyy, sulkupylväitä, joilla liikennettä pystytään ohjaamaan. Tuuletin, eli savutuuletin, saadaan savuja ohjattua sitten pois palavasta tilasta. Ja tuki, niin sanottu tukitanko, jos meillä on kylillä oleva auto, niin tällä saadaan auto sitten stabiloituu helposti paikalleen. Eli kaksi kappaletta löytyy näitä. Siirtoalustat löytyy täältä ylhäältä potilaan siirtämistä varten. Ajoneuvon katolta löytyy hyppytyyny sekä erityyppisiä kiilatyynyjä, joilla saadaan raskasta kalustoa nostettu. Ja hytissä on paikat neljälle miehelle, eli kaikilla on painamalaitteet siellä.
kuljettajapaikat löytyy tietotekniikkaa, siellä on tabletti, mistä löytyy ajoneuvotietokanta, esim. Kaikista henkilöautoista räjähdekuvat, että saadaan katsottua, missä on nuo turvat välineet ajoneuvossa. Kuorma-autot ja henkilöautot ja linja-autot löytyy ajoneuvotietokannasta. Ja savusukelluskamera löytyy myös tätä esimiehen paikalta.